Eli kolme ottelua. Ensimmäinen laji. Askelus tikapuilla. Rytmitaju. Ryhdi käsi korkealle, niin kuin pikajuoksussa konsanaan. Hyvä. Ensimmäisen lajin toinen osakilpailu. Kaksi kontaktia per väli. Ja liikkuu. Lantio korkealla, nopea tempo. Hyvä. Ja nopea. Helppo, nopea frekvenssi. Kädet auttaa liikettä. Hyvä. Polvennosto juoksu kylki edellä. Kaksi kontaktia per väli. Ok. Hyvä, ja just noin. Nopea tempo. Kädet liikkeellä kanssa. Kädet liikkuu. Ja voi mennä. Hyvä. Ja. Ja. Kylki edellä, yksi kontakti per väli. Voi tulla. Hyvä. Ja. Hyvin tulee. Siksakkia, naama edessä. Voi tulla. Heitä ulkoa ristiin, polvi nousee. Just noin. Oli täydellinen. Saa tulla. Hyvä. Ja nopeasti liikkuu jalka sieltä. Hyvä. Ota, Aleksi. Hyvä. Just noin. Hyvä liike. Siksak takaperin. Ja liikkuu. Terävällä polvennostolla ja lähtee ulkoa, heitään sisälle. Hyvä. Oli hyvä. Helppoa nilkkatyötä, joutuu vähän rytmittelemään. Hyvä. Ja Aleksi vielä. Kyllä. Hyvä. Se oli askelukset. Ja sitten siirrytään lajin kaksi. Hyppelyt. Päivän kolmiottelussa. Yksi jalka, yksi kontakti per väli. Ja liikkuu. Nilkan seudun toiminta. Pidä hyvä tempo. Liikkuu eteenpäin. Hyvä. Hyvä. Eli seuraava liike, sama hyppely, mutta takaperin. Nilkka hyppely, yksi jalka. Yksi kontakti, yksi väli. Liikkeet luonnollisesti tehdään molemmilla jaloilla. Oota, Kalle, odota. Otanko uudestaan vai montako näistä tuli? Kolme ensimmäistä tuli. Hyvä. Ja sitten hyppely kylki edellä, nilkkahyppely, hyvällä tempolla. Voi mennä. Nopea jalkatyö. Hyvä. Ja Aleksi, tempo. Nyt Kalle pääsee loistamaan. Nyt tempoa sinne. Tavoitteena on nopea liike loppuun asti. Hop. Ja molemmin päin. Hypellään naama edellä sivuttaen keskelle, yksi kontakti, reunalle yksi kontakti. Voi mennä. Taas hyvä tempo, kun löytyy rytmi. Kiire tempoa saadaan nilkan seudulle, jalkaterälle. Hyvää jumppaa. Se oli hyvä. Luonnollisesti molemmilla jaloilla suoritukset tehdään. Mennään vaan. Tikapuiden käyttö pakottaa keskittymään, ei voi vaan roiskia suorituksia. Hyvä, nopea, helppo kontakti. Hyvä.
Sivulle hyppely ilman keskellä käyntiä. Vähän suuremmat voimat kuin edellisessä liikkeessä. Voimen. Ja nopealla hyvällä kontaktilla sivu. Joudumme enemmän käyttämään reittä verrattuna aikaisempaan liikkeeseen. Puolelta toiselle. Liikkuu. Hyvä. Ja Kalle ottaa. Ja kolmiottelun kolmas laji lämmittelyssä, kuntopallon heitto, selkälihas. Ja lähtee. Pari hartioiden kohdalla painaa nopeasti pallon takaisin. Aktiivinen heitto, kyynärpäät nousee. Hyvä, ja otetaan homma seis. Eli toinen liike kuntopalloissa, takareisi. Kaveri joko hartioiden tai pakaroiden kohdalla pistää pallon vierimään ja nopea terävä liike. Voi laittaa. Hyvä, ottakaa seis. Lonkan koukistajat, mahdollisimman terävä liike riittävän lähellä, että saadaan saman tien kaverille pallo takaisin. Reilusti liikkeen perään, astu aina peräänsä. Hyvä Joanna, nopea liike, astu perään, astu aina toiselle jalalle. Ja seis, hyvä. Eli nopeat vinot vatsat. Kantapäät ilmassa, 4 kontaktia ja heitto kaverille. Hyvä. Viimeisenä räjähtävä liike sekä keskikroppalle että jalkojen voiman tuottoa. Potkastaan pallo terävästi ojentamalla koivet. Hyvä. Teräviä liikkeitä.